odotettava, odotettava tilanne pidetään näin aina tämän kevään ajan jokaista kotiottelua ja tuonne päivänä kello 14. Huomenna meillä on tiukka kotipeli sarjakärki Tuntuvastassa. Minkälaisia ajatuksia se herrassa herättää? Aloitetaanko tällä kertaa pappusta? Hyviä ajatuksia se herättää vanha joukkue, missä on mekin yhteisiä hetkiä koettiin. Hyviä ajatuksia, siellä oli ihan hyvä laadukas nippu tulee vastaan. Ja varmaan saadaan ihan mukiin menevä kiekkoilta aikaiseksi. Tulee vastaan ja kaiken lisäksi ne on sarja kakkosia. Ja pelaa hyvän kiekollista jääkiekkoa, missä on tulevia liigapelaajia monta. Kokeneita kavereita, jotka ei ole vielä lyönyt läpi, mutta muutamassa vuodessa tulee kyllä lyömään itsensä läpi, koska niin taitavia kiekollisia pelaajia ne on, että ei huonot valmentajatkaan pysty estämään heidän matkaansa. Ja erikoismaustien viestä antaa varmaan tuo läheinen suhde Petri Nikkosen. No joo, Nisse on sitten taas, Nisse on, jos valmennuksellisesti se 4 vuotta ja sitten kun se päättyi niin onnellisesti, kun päättyi mestaruuteen hyvien pelaajien kanssa, niin valmennuksellinen ansio, sanotaanko näin, 60 menee Nisselle ja 40 mulle. Kyllä Nisse on, arvostan Nisse yli kaiken. Kuvaa hyvin, että jos mun pitäisi mun lapseni jääkiekkovalmentaja päättää, että se olisi kaikki maailman valmentaja plus minä siihen, niin mä taisin sen Nisselle. En missään valmentaa sumaa vasta. Niin kyllä Nisse on niin ihan ihmisen päälle hyvä kaveri. Vai mitä Passi? Oo, Nisse on oikein äijä. Ulos annetaan ja muutenkin. Toi Niukkasen legendainen, että sä ammut sukalla, on tullut tutut kaikille, ketä siellä on jääkiekkoa pelannut. Jos ei kuti aina lähde, niin palaat jo välillä, mutta vähän sellainen virne suu piessä. Tulee sitä paljon sellaista näyttämisen halua, vanhaa seuraavasta tietenkin. No ei oikeastaan kyllä. Ei. Siis mullahan nämä pelit on paljon helpompi, että pelaajille nämä pelit on. Mun ei tarvitse, kun yrittää olla hämmentämättä heidän hyvää suorittamista. Että mä en koe itseäni niin kauhean osallistuvaksi. Ehkä enemmän hämmentäväksi. No mitäs pelaajan tämän? No se aina vanha joukkue vastassa. Niin ihan selkeä homma, että ekstra latinkia tulee. Ja ainahan se on näytön paikka, kun kiekko putoo, mutta tietenkin kun vanhoja pelikavereita ja vanha valmentaja vastassa, niin kyllä sitä on parastaan näyttää. Että tällaisissa peleissä aina toivoo, että semmoinen näytöhalu ja sellainen pysyy semmoisena niin oikeanlaisena, että ei käy sillä, että se peli menee ohi ja menee niin kuin yli, että on niin innoissa. Että no, niin unohtuu se tärkeä, että se peli kuitenkin vielä mennessä, kun sillä antaa mahdollisuuden, mutta ei sitä voi niin kuin valmiiksi pelata liikaa. Mutta totta kai, se on hienoa, missä se vastaa pelaaminen silloin, kun on muutama vanha pelikaveri. Hienoja pelejä. Erilainen peli tietenkin henkisesti, kun mennään vaikka Joensuuhun keskiviikkona, kun sitten ei ole ketään, niin kyllä se on kiitellä erilainen tilanne. Voitto alla eiliseltä, se on puitu jo se peli. Ja vai onko sitä jotain vielä, mitä on? Siis sellainen peli nyt taputeltiin nopeasti pois, vai taas mun mielestä niihin vietin. Mulla on semmoinen toivelista oli henkkot joka pelaajalle, että löytäisi yhden vahvuuden lisää. Mitäs Pablo näkee nyt? Tässä tottunut jo tää halli on kotihalli ja kaiken järjen mukaan huomenna sitten on aika lailla porukkaakin. No joo, se on ollut hieno nähdä, että ihmiset on niin tullut ja oma osana sillä on, että tätä niinku viedään eteenpäin tarkoituksella ja saadaan ihmiset kiinnostumaan ja tollaan. Mutta kyllähän toi meidän pelikin varmaan on sen näköistä nyt on ollut viime aikoina, että sitä ihan joka kattoo ja uskon tässä olettaa, että huomennakin on hyvin hallis porukkaa, että se on selvästi tuohon halliin on se yli 2500 ihmistä kuva, niin sitten näyttää, että on niinku porukkaa. Ja sitten tulee niinku semmoinen niinku konkreettisesti se uusi tai kuudes kenttäpelaaja. Että sit sitä niinku tuntee sen läsnäolon ja joka puolelle hallia riittää ihmisiä. Ja sitten tulee semmoinen fiilis, että on oikein kotipeli ja sitten tulee vähän semmoinen hornakattila olo. Että siinä huomenna on hieno peli sillä lailla, että siinä on muuta opinna tuton kaulaa. Ja jos huomenna tahtaa hyvä laadukas peli ja saadaan 3 pistettä, niin sitten tutolla on kova homma ottaa niitäkin niin ainakaan tuossa ruokaisen puitteissa. Olisiko se ennen kuin runkosarjan voitto lähellä ja huomisen voittajien? No eihän se. No jokainen voi laskea kuin lähellä se niin kuin matemaattisesti on. Käytännön tasolla tilanne on varmaan erilainen, mutta eihän sitä niin kuin liian iso pala ei voi kerrallaan haukata. Että peli kerrallaan kuitenkin mentävä. Mutta eihän se on tietysti parempi, että jos on 9 pinnaa ja 3 pinnaa. Eihän sitä turhaa sitten sillä kieltä ja ei sillä mukaan merkitystä ole. Kovia joukkoja vastaan vielä tullaan sitten sen jälkeen pelaan, ettei voi ajatella, että se olisi yleistä pelistä kiinni. Miten sulla on tämä aika, mitä sä oot täällä ollut, niin mitä sä oot, mikä näitä joukkueista ja mitä muuten? No käsitys on vahvistunut vaan, että silloin
syy oli se, että tuli, niin oli se, että näin, että on niin mahdollisuudet pelata keväällä pitkään. Ja tota, silloin Vika soitti ja kysyi, että kiinnostaa tulla. Ja ajattelin mestis joukkueita, että missä voisi teoriassa pelata, niin ei mitään oikein montaa ollut. Tämä oli ehdottomasti paras vaihtoehto niin materiaalipuolesta. Ja nyt kun on vähän vahvistettu vielä matkalla, niin eihän tässä ole muuta kuin fiilikset parantunut vaan sen suhteen. Ja peli on mennyt hyvin ja mukavaa ollut, että tota, ei mitään. Mikä aina sanoo, että pelkuu niitä käsiä ruoa painaa vai jarrua painaa vai mitä ne tekee. Mutta tota. Ja miten se kuuluu, että sanottu menee, että mäkin olen kuullut. Se on sitten pelkuu niitä jarrua painaa. Mm. Että nyt antaa mennä ja auttaa ja vedetään niin hyvin kuin vaan pystytään ja yritetään koko ajan parantaa. Niin kyllä meillä tässä ihan hyvä saapuna on käynnissä. Jos taktiselta puolelta, mikä kuitenkin ihmisiä vähän kiinnostaa, niin luonnittikaa vähän sitä. Onhan teillä kuitenkin muitakin eroavaisuuksia Niukkasen kanssa kuin pelkästään Englannin liigan suosittelu. Se on ehkä se isoin ero. Niin, siinä on. Se on se verinen. Taktisella puolella, niin kyllä me Nissen kanssa aika paljon samalla lailla ajatellaan pelistä. Tietenkin mä oon Nissen kopispassuilla, että kyllä varmaan Nisse tuntee paremmin muut kuin minä Nissen. Näkisin, että mitä mä oon pelejä nähnyt aika paljon, niin Nisse luottaa ehkä vielä enemmän kalpamaiseen kiekolliseen kiekkokontrolliin, että se haluaisi ei anna kiekkoa ollenkaan pois. Lintula on ollut mulle vähän yllätys, että se on niinkin hyvin oppinut, että missä pelit. Niin, pullia. Pullia, niin joo, että siinä on aika kiekkomagneetteja kavereita. Ne kontrolloi kyllä kiekkoa. Se on aika lähellä sitä, mitä Kaapo pelaa. Materiaali näen, mitä esimerkiksi pakistoja kaikki ne on, niin mun mielestä ne pelaa aika limitillä. Hyvällä riskillä sitä kiekkoa. Sitten meillä on kotiyleisölle mielenkiintoisia uusia nimiä, kun meillä on. Aloitetaan vaikka Aho Matista, joka on. Matin kanssa tänään muisteltiin sitä, kun mä oon nähnyt sen kiekollisessa roolissa junioriaikoina. Se pelasi viimeisen vuoden Aassa, niin tai sitä enää kaikki juniorivuodet, se oli kiekollisessa roolissa. Ja sitten kun se tuli edustukseen, niin Matille kävi vähän sillä lailla kuin aika monelle, että ne painaa tiettyyn laatikkoon. Joo, sä oot junioriosaston pelaaja ja rikkova osasto ja pelaat ykköskenttiä pois, niin Matille kävi vähän sillä lailla. Se vähän siitä muisteli, että viimeisen kerran kun on kiekollista peliä oikein pelannut, niin juniorivuosi viimeinen. Ja Matilla menee nyt vähän aikaa, että se opettelee tota, mutta se oli erittäin positiivinen esitys. Kyllä mä tiedän, miten Matista saadaan. Matti tulee olemaan erittäin hyvä pudotuskyvyn pelaaja ja sitten tasapainottaa tuon Pekkerin kenttä aika hyvin. Se pitää ne kaksi velikuutta ojennuksessa, kun se on vähän jälkämpi poika. Meille tosi hyvä apu ja siitä taas Nieminen. Ensin esiintyminen, että ei nyt Janista tarvitse kerellekään varmaan huomauttaa, että se on kyllä ihan kärkimollari ja tulee olemaan SM-liigan huippumollareita ennemmin tai myöhemmin. Että toivottavasti ensi vuonna meidän mukana. Nyt kun Nieminen tuli maaliin, niin se taitaa olla kyllä aika tärkeä pakillekin, että se on semmoinen veska, johon voi luottaa. Joo, kyllähän se niin kuin eilen tota, etin niin kuin vaan niin kuin semmoinen, ei kaikista sanoa pelin jälkeen, semmoinen kehokieli, kun hänellä on niin semmoinen niin kuin rauhallinen. Ja kuitenkin sitten semmoinen terävä ja jämäkkä samaan aikaan, niin se tota, kyllä se luo semmoista rauhaa, ei tarvi höntyillä ja kaikki selvät kiekot, mitkä on niinku jääkiekko-oppikirjassa maalivahdin kiekko, niin vaan tämä rauhas mennä sinne asti, että torjuu kyllä kaikki ihan selvät kiekot, varmaan siis joskus hänkin virheitä tekee, sitä nyt niinku jumalana kannata pitää sen kummemmin, mutta tota, mut siis tosi niinku vakuuttava semmoinen rauhoittaa ohjas tosi hyvin, oli yllättynyt ohjas niinku erittäin hyvin niinku puheella peliä helpot ainakin omaa tekemistä monessa tilanteessa uusi, mistä tulee pelaajalta kannattaa tehdä, että ja selvästi näki, että on niinku pelannut paljon miesten pelejä on sillä jo kokenut maalivahti, vaikka nuori onkin. Että tota, tosi niinku hyvän semmoisen signaalin lähetti kaikille miehille, että varmasti joukkue luottaa. Niinku, että ei muuta kuin samalla lailla vaan, niin hyvä tulee. Eihän sen hyvän maalivahdin merkitystä voi mitenkään niinku väheksyä. Että kun niitä paikkoja kun tulee, niin se saattaa mennäkin jollain, että tulee U3-1 tai puolikas läpi, niin se vaan pitää ottaa kiinni, kun ei se maaleja kukaan ei odota edelleen. Tarpeeksi kohtaa hokkeja, niin on virusti tovereita. Onnekaapa te nyt hiukan tätä tämänhetkistä joukkueen tilaa ja kevättä kohti menoa. Mitä tällä mestiskokemuksella itsellä on, niin tuossa on sellainen sopiva positiivinen väline ja jollain tavalla sellainen aito usko niin kaikilla. Kaikki niin tietää, että nyt on jotain johonkin mahdollisuudet ja sillä lailla, että ei vaan sota niin puheen tasolla, että meillä on niin saumat ja niin blä, vaan että kaikki niin ihan selvästi niin näkee harjoittelusta ja pelaamisesta ja ottelusta, että tota, että jos me vaan niin parhaalla tasolla pystytään pelaamaan mahdollisimman usein, niin on hirmu hankala meitä monta kertaa sitten peräkään vasikko voittaa. Että tota, aika semmoinen odottava hyvä fiilis ja tuohon otan kyllä kantaa vielä tuohon joukkueen rakentamiseen, että se on niin kuin
se on niinku pahinta, mitä voi sille Kenialle ja Hengille tehdä, että tulee pelaajia, mikä ei niinku, mille ei ole tilausta. Että se on niinku erittäin hyvä asia, että ei tullut ketään vaan sen takia, että saadaan lukumäärää. Että kun me saadaan pari pelaajaa, niin Jaska etunenässä niinku terveeksi, niin meillä on lukumääräkin riittävästi. Koska eihän tietenkään aina voisi tulla loukkaantumisia, mutta yhden kaksi loukkaantumista pystyy sitten paikka niinku muut pelaajat pelaamalla eri tavalla tai enemmän tai vähemmän. Mutta nyt mä uskon, että meillä on sellainen nippu, että toi Henki ei tuosta niinku järkeä ja lähdetään tästä vaan kasvamaan sitten niinku kevättä kohti. Mäkin itse olen niinku äärimmäisen huolissa aina siitä, että kaikilla olisi niinku mahdollisimman hyvä olla. Että kun se ilmapiiri on kuitenkin sitten kaikkein tärkein, että sä et tee niillä hyvillä pelailla ja kuvilla mitään, että jos siellä on useammalla on paha olla kuin hyvä olla, niin se on sitten tuon tuomittu. Se on ihan lajista ja sarjasta riippumaton ihan vuoden varmasti näin. Ja tuossa käytiinkin Lampisen tilanne on se, että hän ehkä kuntoutui. Mites toi? Ja Vileni Jaska. Ja Vileni Jaska on kuuden peli vissiin mun aikaan. Jaska jutti itsekin just tänään, niin hän sanoi, että päivä kerrallaan parempaan suuntaan. Että toivotaan, että meiltä tulisi laajuutta sitten sieltäkin. Mites tuo Jarno Kultasen tilanne on? Onko teillä tällä hetkellä sitä sen tarkempaa tietoa? Että sehän itsehän elättelee toiveita, että pääsisi muutaman viikon päästä mukana. Tuossa se meidän huikea apu. Sekin selviää tässä, että toivon mukaan kevät on pitkä ja siihen tässä kyllä kaikki systeemit on tehty. Vielä jos röhtäisiin palataan, niin miksi siinä on se, siirtyykö ne automaattisesti niin näiden sääntöjen mukaan sinne plussiin, vai saako plus jättää ne loppukaudeksi? Ei vaan, siis tämä sääntö on aivan uusi sääntö ja se on herättänyt paljon keskustelua ja nyt viimeinen tulkinta on se, joka on valitettavasti vaihtunut kauden mittaan ja aiheuttaa sekin vielä tässä on se, että niillä on mahdollisuus siirtyä vain tuonne liigan mukaan, ei mestikseen. Mun mielestä tässä on nyt tällainen tilanne, keskustelin tuossa pari muun seurajohtajan kanssa, niin hiukan tässä säännön ymmärtämisessä ja muussa niin uusia asioiden kanssa aina niin on vielä epäselvyyttä. Ja sen takia tässä todennäköisesti esimerkiksi Grönnallin kohdalla voidaan tehdä jopa poikkeuksia, mutta asioita selvitellään, sulla on ollut siellä, se on mitään ihmeellistä. Tämä kuuluu tähän, aina kun lajissa tulee jotain uusia juttuja, niin missä menee omaa aikansa. Mä voisin sanoa vielä yhden niin joukkueen terveisiä, että tuossa joukkueen terveisiä. Se oikeastaan alkoi jo silloin aika pari viikkoa pelattu, niin tämä meidän kuudes kenttäpelaaja, joka on ollut vierasmatkoilla ja sitten tuossa päädyssä ollut, niin kyllä se on ollut ihan oikein ryhmittymä. Viime kolme vieraspeliä ollaan voitettu, että siinä on kaksi ollut maalinvoittoa, ja puhutaan kuudennesta kenttäpelaajasta, niin kyllä on ollut, että ne on potkinut meitä aika hyvin nivusille, että me ollaan oltu hereillä ja tapeltu loppuvasti laadukkaasti voitaisiin, koska vieras on aina ollut vaikea pelata ja repiin loppuvasti, että me ollaan ollut kyllä meille ihan helmiä. Sitten kotona on ollut tosi hyvät fiilikset pelata, kun täällä koko halli kannustaa jätkiä. Sitten on ollut meille hirveä apu. Uskallan väittää, että ei oltaisi sarjajohdossa ilman meidän kuudetta kenttäpelaajaa, koska meillä on ollut raskaita hetkiä, me ollaan reinattu aika tiukasti ja välillä vaan pelureet ja ajatus kakaa, niin kyllä meidän yleisö on pitänyt hyötyä, että siellä on tullut ekstra lisäystä. Eilen oli koominen tilanne, kun silloin kun itse Kalvan Kallaa Mikkäs pelasin, niin siellä tuntui, että jälleen hyvä fiilis ja kyllä ihan helposti peitto se jotenkin tämä pieni ja tehokas kouvolalaiskannattajaryhmä, kun ei niin Kalvan Kallaa ei löytynyt niin kuin minkäänlaista sykettä siihen otteluun niin kuin Mikkelin puolelta. Niin se oli hyvä, että meidän kannattajat oli kuitenkin mukana, että saatiin vähän kiekopelitunnelmaakin. Niin kyllä siitä on niin tuota sarjataulukka katsoa, niin aika monta pistettä menee sinne, että on jeesattu meille siipiä ja energiaa lisää. Muuta tulee ja joukkueelle tulee kyllä suuri kumarus siihen suuntaan. Voisi käydä melkein